hyvin, nyt lähdetään sitten ensimmäistä kertaa töistä ajelemaan kotia päin tällä uudella prätkällä. Elikkä yhtään työmatkaa en ole vielä ajanut motokutsilla, paitsi tietysti aamuun, mutta baanaa pitkin ajelin Tampereella. Ja se vaikutti aika hyvältä, ainakin tolleen baana käytössä. Ehkä täristi käsi vähän enemmän pemu, mutta muuten mä en itse asiassa hyvinkään suurta eroa näissä huomaa. Aamulla, kun oli 8 astetta lämmintä, niin voin sanoa positiivisena, että mukavasti vanhan polvia lämmitti sylintereistä tuleva ilmavirta. Mutta samaan aikaan se jaloille tuleva lämmin ilmavirta puuttui. Mutta se nyt oli niin pientä, että ei se nyt tässä kohtaa muuttu. Mutta saattaa olla, että olen kesällä 30 asteen heltaissa eri mieltä tuosta lämpimästä ilmavirrasta polvilla. Mutta katsotaan nyt, miten tämä menee. On tarkoitus ajaa kotia pikkasen semmoista maisemareittiä, että ei ihan vaan ajeta, mutta ei mä nyt kuitenkaan lähde köpimään mitään ihan umpimetsään polkella pyörältä, mutta katsotaan miten tämä matka etenee. Yhteenvetona, että en kyllä millään muotoa pysty sanomaan, onko tämä parempi tai huonompi tälle hiekkateellä kuin Pemari. Sanotaan, että tämä on erilainen. Pemarin etuna oli se, että se oli mulle hirvittävän tuttu. Mä uskalsin sillä ajaa paremmin. Tällä mä en vielä uskalla. Tää on eka kertaa hiekkatiellä. Ei oikein tiedä vielä, miten tää käyttää. Mä uskoisin, että kun on muutaman kerran Tampereen väliin tahkoon, niin tämäkin tulee muuttuksi. Ainakin toistaiseksi vielä tuttua. Hyvinkin johdonmukaisesti käyttäytyvä. Voisi sanoa, että joustus tuntuu ehkä vähän löysältä. Voi olla, että se ei ole sitä, mutta se saa sen vaikutelman, kun tämä etupää niin ajarrussa. Pemarihan ei sitä tehnyt. Mutta ei näe sitäkään mitenkään ongelmana. Se on vain erilainen. Kyllä tämä tästä. Kutosvaihde tässä selkeästi on niin sanottu loikkari. Kutosella selkeästi mikään ei ole tarkoitus kauheasti viihdellä, vaan sitä vaan ajetaan matkaa mukavasti pötkytellä. Jos tästäkin haluaisi lähteä, kun tämä 70 vauhtia on edessä oleva auto ohi, niin jos sen haluaa ripeästi tehdä, niin kyllä vaihdetta pitää käyttää. Toki vähän se siitä kutosellakin menee ohi, mutta sitä kyllä voi mitenkään hirveän ripeäksi kehittyä sitä ohitusta. Mutta tämänkin ominaisuuden kanssa pystymme elämään. Ja käsittääkseni tällä loikkarilla ajelen rauhallisesti, niin se kuluttaa vähemmän polttoainetta silloin. Näin ainakin kuvittelisin. Mutta menee ja tiedä. Kaikki polttoaine kuitenkin menee mitä tahansa. Rakkaistaan sen enempää mietiskellä. Nyt olen ajellut tällaista pientä asfalttiputkatietä, missä itse asiassa aika paljon roltapukkuja ja muita on. Täytyy sanoa, että Pemariksella ehkä oli tuo joustus parempi. Mutta täytyy toki sanoa sekin, että tässähän on säädettävä tämä joustus. Mä en oo tätä säätänyt millään tavalla, että mä vaan hyppäsin tähän päälle ja lähdin ajamaan. En yhtään tiedä, millainen asetus tässä pitäisi muuttaa. Mutta ja nyt ainakaan ihan heti lähde niitä miksikään muuttamaan, koska tätä ei toimiva näin. Turha kai saa säätää, kun ei tiedä mihin päin pitäisi säätää. Mutta kun ajellaan menemään vaan. Olen yhden kerran käynyt töissä täällä Tampereella, niin saattaa jo vetää pientä johtopäivystä, että joku tässä pyörässä oli tänne. Tuollaiset pienet mutkaiset asfalttitiet, niin todella miellyttävä ajaa. Ehkä tulee ajettua, ehkä tämä jopa houkuttelee ajamaan pikkusen kovaa, en tiedä. Ja samaten normaalit suomalaiset hiekkatiet. Ihan helvetin hyvä ja vahvaa ajettava, ei mitään ongelmia.
menee tosi mukavasti. Pakko sanoa, että yhdessä suhteessa on koko aika on. Ja 330 kilometriä on näköjään Tampereelle Kirkkonummelle, vaikka ajoin oikopolkua pitkin. Mutta että ja tavallaan tämän pyörän myötä mä ehkä jopa vähän ymmärrän harjoitusta. No niin, mehussa on siitä aina sen mutta tätä jos vertaa nyt siihen Pevariin, niin joissain asioissa Pevari on ehkä parempi. Mutta en mä kyllä takaisin vaikuttaa. Pevari on ehkä jotenkin, kyllä kaikki Pevarit suuttuu mulle, mutta ehkä jopa Kian Toyota Corolla vai. Eli semmonen, no, Toyota Corolla-mainen kuvaa ihan tarpeeksi. Mutta hymyssä sun on työntänyt tulemaan. Vaikka tää kotimatka nyt on kestänyt edes 5 tuntia, mutta on tää lystiä.